vituttaa niin paljon. Tässä oltiin, tästä on nyt jo pari vuotta luojan kiitos aikaa, niin oltiinko me Nivalassa, missä tuli yksi jätkä sanoa, että sä oot kyllä tenkänen vittu Suomen toisiksi hauskin jätkä. Mä kysyin, että noin kukaan hauskin. Sami Heepäri. Vittu, en rupee sen takia syömään, saatana. Ois vittu posket samanlaisin. Enkä rupea ainakaan koripalloa pelaamaan. Mutta koska tänään käy kuitenkin niin kuin aina, että joku pelaamme parikymmenen nuori Anna Abreu-sortsikissa silmalaisessa leteessä. Mä en mitään osoittele ketään, mutta skudaa mut tosta. Lähdetään hänen yksin ja Hämeenlinnalaisen yksin harrastamaan haureuksia. Ja 9 kuukauden kuluttua syntyy teille tänne vittu taas tähän Lammenrantaan uusi kaunis tyttölapsi. Tää on Laura, Jenna, Elinora, Aleksandra, Kamilla, Tenkanen, hei! Jeeeee! Tähtä ylös! Pappi ja vaipa moni janonen suu. Ja pelitä kakku, teitä mieleen voin huomaamatta hakeutua. Naristien vieras, että hämmästyy. Mut nimesi lapselle ei kellanut sittenkään se pikku myy. Noni ääntä! Siitä toinen Laura, Jenna, Elinora, Aleksandra, Tenkanen. Mine useampi minun nimi turvaa sen pienen ihmisen. Laura, Jenna, Elinora, Aleksandra, Kamilla. Kirset, viharat ja simmotkin kuin maamilla. Ala kerran ramilla. Juone, pelkäne! Isän tullut, isän mennä ja sun. Kasin tonnemmat motorit, jollain elemaakas päällettiin harttoon. Sohattelemaan aika paljon nuorempi. Kokkakin nuolella, jos lato aina olet suorempi. Ääntä hei! Siitä toinen. Laura, ei enää. Vittu on homoja ja huoria ja uskoja ja kaikki mitä on tehty. Eikö tupakkaa mä tarvii eikä mitään kurkkaa saa? En ota vittu. Onks sulla fadu? Hyvä. Hei, mun on pakko tota yhdelle pitää antaa täällä raivulla tafloit. Hän on kiduttaja Pullinen, mikä on tilannut meille tänään keikällä. Anna semmo tyhjä aski vai? Se ei uskalla. No, noin iso äijä on vittu. Panet mulle tyhjiä asioita. Ota tää vastaan. No mikä vittu siinä? Onko se puhelinnumeroa? En tiedä. Ei mahdu hei ton pikkuhosu tähän käydä.
Hän on perhetuttu. Saatu pojilta. Kans, okei, okay, kun piti nyt antaa, hei, annetaan raikuiset aplodit kiduttaja Pulliselle, joka vittu osoitti sinille rahkoita pyytää tänne vittu teille Hämeenlinnaan Veitsin keikalle. Hei, tossa on Pullinen. Hänen hyvä kaveri on Raumalta toinen rikollinen Anali Koskinen. No avaan, vittu tää on joku joululaiha, jännittää nyt mitusti. Jos eturivissä katto haisee, niin se voi olla johtu tästä paketista. Vittu vaan mulla ei ollut laseja päässä. Sä näet sen kyllä. Aistu kiinni. Mä oon hotelli huomioon nuhana. Ja oma äijä mukana vittu. Onks tää 21 kakkosen? Okei, hei, koska tota... Mulla on tietynlainen maine ja mä en oikeesti oo niin vittu ilkeä, eikä mä vittu ole selkää. Mutta yks kuka mä oon vituttaa, niin on vittu Jari Sillanpää. Mun mielestä Jari Sillanpää on Suomen parhaita laulajia, se on ihan oikeesti upea äijä. Oli, tai oli siis, mutta sit kun se ajaa Kalevan kadulla vittu he kräkkipäissään melkein mun lasten päälle. Se on mun ainoa jätkä, joka on Suomessa myynyt vittu kultaa, timanttia ja kristallia. Siinä vaiheessa se meidän ajaa Kalevan kadulla skidien päälle, niin mä päätin, että kyllä se on vähän solvaa. Äiti kyllä kielsi, mutta vedetään silti. Tää on nimeltään Sinä ansaitset spermaa. Mä vannon. Huomenna se koloni päättyy. Jättä ylös vittu oikeesti, nyt hei! Mä toivon. Että koko se koloni päättyy tänään. Ja nyt lauletaan. Hei, älä ikinä enää kenenkään ihmisen anna panna sua kuivana kakkaseen perseeseen sua. Bändikin meni sekasin vittu. Mut ne onkin hinttejä. Mä olen hyvänä osittelua. Vittu, antees kaikki siltsofanit, antees oikeesti. Ei ollut tarkoitus. Ja ensi vuonna taas ihmetellä, miksi ei olla ruusrukissa ja protissarukissa. On se aika kiva mennä siltsun jälkeen. Lahetille. Tässä vetää kimpasia biisiä, ei uskallinen. Mulla on ilman housuja. Toisa olisi 23 senttiä, toisa 3 senttiä. Tän on se ottava osapuoli. Mä oon antava. Mun olisi pitänyt syntyä varmaan toisessa maassa. Vittu mä synnyin Suomeen muuten oikeesti. Tää on niin saatanan sovinistinen, mä tykkään semmoista, että kaikki on tasa-arvoisia keskenään. Tää on anna kaikkeen kukkien kukkia. Ymmärrätkö sä? Entäs se käärä? Sä saat äänestä ihan mitä sä haluat. Entäs se käärä? No vittu kanslia, haista vittu, tarvii se monta kertaa huutaa. Sano se. Nyt vedetään vähän pornolaulua.